Joulurauhaa, ystävät, ja tervetuloa Turistikirkon jouluohjelmaan. Meitä on kolme naista täällä studiossa. Minä olen Tuula Ketola ja olen toimittaja. Taas niin kuin kaikissa kuulolla ohjelmissa, mulla on vieraana Niina Åström Pohjanmaalta myöskin. Tervetuloa, Niina. Kiitos. Kiitos, Tuula. Sitten meillä on viehättävä kolmaskin rouva täällä, jota ei kuulu eikä näy, Raija Kurkola, joka hoitaa äänitarkkailijan hommat. Niina Åström, muusikko, laulaja ja laulun tekijä. Missä elämänvaiheessa sulle alkoi tulla lauluja, säveliä ja sanoja? Kyllä varmaan aika pienenä itse asiassa, joo. Mä en ajatellut kyllä varmaan, että mä niin kun, esiintyisin. Se ei ollut mulla semmoinen niin kun ollenkaan iso juttu, mutta mä luulen, että ensimmäisen semmoisen runon ja jotain melodiakin mä tapailin, kun mä olin 9-vuotias. Ja mulla oli silloin piano siinä jo. Että kyllä se niin kun, asiat, mitä piti saada jotenkin niin kuin ulos, niin kyllä ne tuli musiikin kautta. No sulla ei varmaan ollut sitten mitään kynnystä niitä omia lauluja tuoda julkisuuteen, kun ne niin nuoresta asti on tullut. Niin, no tavallaan ei, mutta sitten kyllähän niin kuin jokaisella kuitenkin, siis ei semmoista kynnystä tietenkin, mikä olisi niin kuin ihan semmoinen mahdoton, mutta onhan se aina silti, kun se on sun, jos on sun oma, niin se on vähän niin kuin sä toisit itse siihen. Tiedätkö, niin kun sä ottaisit sun sydämestä tästä, niin mä ainakin teen tätä työtä muutenkin, kun mä puhun tai mitä vaan. Niin se on vähän niin kuin mä ottaisin mun oman sydämen tästä, että mä laittaisin tähän niin kuin näytille. Niin kuin sit, no, mitä sanotte? Niin kuin vähän silleen. Sulla on pitkä kokemus jo esiintymisestä. Sä oot myöskin evankelista. Käytätkö sä itsestäsi nimitystä evankelista? Kyllä mä sitäkin käytän, joo. Mulla on aika monta semmoista nimitystä. Sitten mä niin kuin paljon opetan ja mentoroja silleen, mutta evankelista on varmaan... Se on yksi nimitys ja se on ehkä sillä tavalla hyvä myöskin, koska niin kun mä teen monia asioita, mä laulan, mä puhun, mä paljon muita juttuja monissa maissa. Ja mun on monesti niin kun vaikea silleen, niin kun ehkä muuten pitää kaikkea kurissa sitä myöskin, mitä mä niin kun teen ja hirveän monella kielellä. Mulla on niin kun kolme sellaista niin kun tasavahvaa kieltä, niin tiedätkö, hirveän niin kun erilaisia paikkoja. Niin, sitten se, niin kun, mä laitan sen kuitenkin niin kun itselleni ja oma ajatukseni silleen, niin kun suppuun, että mä kommunikoin Jeesusta. No se on evankelistahan se on, tiedäks. Mm-hmm. Että mitä mä sitten teenkin, niin se on niin kuin sitä. Niin sit mun on helpompi pitää, niin kuin, sit mä niin kuin tiedän, mitä mä teen. Että vaikka yhtäkkiä tulee, tiedäks, soittu jostakin Vladivostokista jotain, niin kuin, no niin, tää on... niin sit mä niin kuin, en mä sit niin kuin, mä tiedän vaan, että mä teen tätä joka tapauksessa. Ja mä oon oppinut tietysti enemmän sitä koko ajan. Mä oon Niina ja tämmönen mä oon, mutta Jeesus on minussa, kun mä oon hänen. Niin sit niin kuin... Sitä sitten vaan kehiin. Teetkö sä pelkästään hengellistä musiikkia? Joo, joo. Ja mä en tiedä, voiko edes niin sanoa, niin kuin, joo, siis vastaukset, mä tiedän tavallaan, mitä sä tarkoitat tällä kysymyksellä, ja se on, vastaus on kyllä. Sitten mä ajattelen, niin kuin, että jos sä oot kristitty, ja niin kuin pyhä henki asuu siis sinussa, joka on uskovainen, ja sä, niin kuin mun mielestä silloin niin kuin Jeesus on sulle niin kuin se ilma, että sä hengität, ja se kalliolla sä seisot, niin kun sä avaat suusta tai kun sä teet jotakin, niin kyllähän se niinku tulee vaan läpi sieltä. Ja vaikka et sä tekis mitäänkin, niin mä ajattelin, että tulee niinku huokosista läpi. Niin, silloin mä ajattelin, että niin, kaikki musiikki on silloin niinku hänelle jollain tavalla. Mä laulan sitten vaikka tästä mikrofonista tai tuosta laukusta tai tiedäks niinku mitä vaan. Niin mulla on ne Jeesus-lasit, koska hän on, niinku se, hän on mun kaikkeni. Mä voin laulaa mun miehestä, niin mä voin olla niin kuin monista asioista, mutta se on selvää, että kyllähän mä niin kuin jollain tavalla sitten niin kuin aina ne jäljet johtaa Jeesukseen, koska hänestä on kaikki hyvä kuitenkin. Ei ole mitään hyvää niin kuin ilman häntä loppupeleissä. Niin. Joo, sä oot ollut kuitenkin Suomen Euroviisu ehdokkaanakin vuosia sitten. Niin, ja edustajana. Joo, edustajanakin joo. Olit, joo. Millainen kokemus se oli? Se oli hirveän erilainen tietysti niin kuin monellakin tavalla. Mä olin siinä vaiheessa jo tehnyt varmaan 10 vuotta ainakin niin kuin sille ulkomailla töitä. Mä olin varsinkin jo Hollannissa tein paljon, nyt mä olin isoja stageja tehnyt ja paljon tein niin kuin TV:t jo siihen mennessä. Se oli ihan selkeästi Jumalan niin kuin taiminkin siinä, että mä en ollut silleen, että hups, mikäs tää nyt on, että yhtäkkiä on paljon ihmisiä, paljon kameroita. Että se, niin kuin, että se mun ei tarvinnut sitä niin kuin miettiä sitten. Mutta sitten se oli sillä tavalla uusi, että... No tietysti se genre on niinku toisenlainen, se ei ole ihan, niinku sitä, ihan musiikillisesti se ole sitä, mitä mä yleensä teen. Se on semmoinen, mä enemmän niinku
pelimanni siis sillä tavalla sellainen niin muusikko ja me niin improvisoidaan, mä soitan sitten pianoa ja silleen. Ja, mutta tuossa vaiheessa varsinkin se oli ensimmäinen vuosi 2000, kun oli, niin kuin, ettei ollut siis sitä isoa orkesteria. Ja vaikka olisi ollutkin, niin se olisi silti ollut silleen, niin kuin, tosi käsikirjoitettua, että sä niin kuin, teet just näin ja silloin ei tehdä mitään muuta. Niin tota, silläkin tavalla se oli toisenlainen. Sitten se oli hirveän työntäyteinen. Sinne meni melkein vuosi kaiken kaikkiaan siinä koko hommassa ja hirveästi mediaa. Se opetti mulle hirveästi asioita mediasta ja sitten musta itsestäni myöskin ja niin kuin Jumalasta. Ja millainen hän on ja kuinka hän on uskollinen. Ja sitten se oli tietenkin sellainen, onhan se siis Euroviisujen niin kuin suurimmaksi osaksi siellä, ketä siellä häärää, niin on se arvomaailma tosi toisenlainen kuin joku Jeesus, tiedäksä. Että kyllä se niin kuin, mutta että, ja mä sanoisin melkein niin, että että jos joku nyt multa kysyy, että joku tämmöinen vaikka nuorempi vaikka laulee tai jotain, että olisiko hyvä ajatus mun mennä Euroviisuun, mä sitä älä mene, että se voi olla, että se ei ole sulle hyvä paikka, että tota, tai silloin pitää, niin kuin, se pitää tietää, että se on Herra sen, kun lähettää sinne todellakin, että se sut voi kyllä helposti myöskin imaista, kun sä luulet, että sä itse vaikutat, mutta suhun vaikutetaan sitten kuitenkin, että mutta että Herra näki sitten selkeästi, että jostain syystä, että no toi Niina nyt voidaan panna tuonne niin kuin vuodeksi hääräämään. Ja siellä me sitten oltiin. Ja mä sain hirveästi tehdä asioita, mitä mä niin kuin halusin tehdä. Ja just sillä tavalla, kun mä halusin. Ja mä sain puhua just niistä asioista, mistä, niin kuin ihan samalla tavalla, kun mä nyt puhun sulle. Niin mä sain tehdä sitä. Ja sitten mä näin vielä myöhemminkin, että sitten kun meillä alkoi tämä mun vankilakierre. Niin, niin sitten... Sitten mä huomasin, että vau, että oli Herra niin kuin tämänkin jutun katsonut, että tästä on todellakin hyötyä sitten myöhemmin. Joo. Eikö se ole hienoa ajatella, että yleensä siinä vaiheessa ei vielä ajatella, että tässä on, ja ollaan nyt ja tässä. Just ja sitten jälkeenpäin huomaa, että tämä olikin Jumalan suunnitelmissa ja siitä on hyötyä. Me puhutaan sun vankilakierteestä hetken päästä lisää, mutta tota, niin, sä oot tehnyt joululevynkin ja siitä otetaan sitten... Tämä musiikki, mitä soitetaan, plus sitten lopuksi vielä yhdeltä toiselta levyltä. Mutta kuunnellaan toi En etsi valtaa loistoa, vanha laulu. Niin Niina, me eletään jouluaika. Oot sä jouluihminen? No, en mä sillä tavalla mä en ole jouluihminen, että mä niinku, että mä, miten me ruotsiksi sanotaan pynttar, että niinku laitetaan hirveästi niinku koti, niinku joulukuntoa ja semmoista, kun mä en ole semmoinen tyyppi, enkä vaihda gardinia niinku jouluksi aina ja näin, mutta sillä tavalla mä oon jouluihminen, että musta on ihanaa, kun me tullaan niinku yhteen, niinku, kun siinä on tää, koko tämä kulttuurillinen juttu, että me tullaan niinku yhteen perheen kanssa, mikä sitten monesti munkin työssä on sitä, että kun mennään ja heilutaan siellä täällä, niin sitten saa niin kuin rauhoittua ja nähdä perhettä. Mutta sitten tietenkin sit vielä kun kristittynä, niin se, ihan se dimensio siinä, että saa ihmetellä sitä, että Jumala suostuu ihmiseksi. Että Jumala suostuu niin kuin mahduttamaan itsensä ihmiseksi niin kuin ihan vaan sen takia, että minä esimerkiksi ja kuka tahansa nyt kuuntelee tässä näin, että meillä olisi mahdollisuus elämään. Se on musta niin kuin... Se on hurjaa. Joka joulu jotenkin mä toivon, että mä ymmärtäisin sitä enemmän, koska se saisi mut niinku vielä enemmän niinku siihen kohtaan niinku suhteessa Jumalaan ja Herraan, että niinku missä mun paikka on. Viime vuosina on ollut hyvin suosittu, tai siitä taitaa olla toistakymmentä vuotta, tämä Veksi Salmin tekemä laulu Sydämen joulun teen. Niin siinä sanotaan, että Jeesus lapsi syntyy niinku uudelleen. Että Jeesus syntyy joka joulu sydämeen uudelleen. Ja mä oon joskus miettinyt, että missä vaiheessa hän sitten kuolee ja pannaan sinne hyllylle. Niin. Että tota, onko sä ajatellut sitä? Oon todellakin. Siis mä oon todellakin ajatellut sitä ja sit mä oon ajatellut, että niinku, sit myöskin, että joulu on ihana aika. Ja tota, mutta sit, niinku, sit mä ajattelen kuitenkin, että mulla ainakin niin pääsiäinen on suurempi juhla. Koska sitten tai siis tavallaan niin kuin kaikki on sitä Jumalan suunnitelmaa. Ensin Jeesuksen pitää syntyä ihmiseksi ja sitten hän kulkee sen tiensä. Mutta sitten niin kuin, jos ei ole sitten pääsiäistä ja sitten hän menee ristille ja sitten vielä huomioon, että hän nousi ylös, niin, niin kuin, silloin se todella olisi jäänyt
se olisi jäänyt tekemättä. Siis se elämä, mistä mä puhun, niin se olisi niin kuin mieltä vieläkin saavuttamattomissa. Että, et sillä tavalla niin kuin siitä tulee helposti sellainen, että joo, kiva joulu, mutta kyllä se risti on ja se ylösnousemus on, niin kuin, ne on sitten ne kuitenkin oikein ne määrittävät jutut. Aivan. Kuule, missä vaiheessa sulle tuli siis Jeesus todelliseksi ja jos ajatellaan joulun sanomaa, niin että sä opit ymmärtämään, että joulu on muutakin kuin vain tonttuja ja joulupukkia. No, pitkä prosessi se tietenkin oli, mutta jonkunlainen semmoinen niin kuin alkulaukaus oli siinä, kun mä olin 17. Ja siitä nyt on tovi siitäkin. Niin, mä olen siis Kokkolasta kotoisin ja siellä 70-luvulla oli paljon ihmisiä, rupesi tulemaan uskoon siellä Kokkolassa niin kuin vähän edestä ja takaa sivulta joka puolelta. Ja siinä, sit, siinä samassa niin mäkin sitten tulin siis uskoon ja lähdin seuraamaan häntä. Mutta se oli sillä tavalla, että siinä pari vuotta ennen, niin mä ihan selkeästi niin tunsin, että Jumala, nyt hän rupeaa puhumaan mulle. Ja hän niin näytti, avasi mun silmät, näytti, että kun mulla oli niin kaikkea siinä niin monella tavalla, mitä nuorilla tytöllä, naisella voisi kuvitella haluansa olevan, niin hän näytti mulle, että mulla ei ole niin oikeasti elämää, jos ei mulla ole Jeesusta, jos mä en kuulu hänelle. Ja sitten mä oon semmoinen tosi totuushakunen ihminen, niin mä niin katselen aina kaikkea niin funtsailen ja silleen, niin se ei vaan, niin kuin, hän ei päästänyt mua, jättänyt mua rauhaa ja mä oikein yritin olla kyllä, niin kuin, että ei, koska mulla oli semmoinen käsitys, että jos mä tuun uskoon, niin kuin mä olin ymmärtänyt ja se oli tietysti ihan oikea käsitys, niin semmoinen, että mun täytyy kokonaan antaa itteni Jeesukselle. Sehän on ihan totta. Mutta sitten mä ajattelin näin ja monet ajattelin niin, että no, sittenhän kaikki kiva loppuu. Että sitten enää ole niin kuin enää mitään kivaa, eikä sitten oikein enää niin naisesti työ kuin harmaa varpunen vaan ja tiedäksä ja tiukka pipo ja tuommoista. Ja sen kanssa mä sitten taistelin pari vuotta. Koitin niin kuin vähän, tietäen siis mikä on totuus, mutta en silti niin kuin antautunut totuudelle. Ja se oli kauheeta. Tiedäksä, jos sä niin kuin oot ajatteleva ihminen, että sä niin kuin oikeasti funtsit ja sitten sä niin kuin koko ajan oot tietoinen siitä, sit sä et niin kuin toimi sen mukaan, niin musta se oli aivan hirveetä. Ja sit Jumala onneksi ei päästänyt mua niin kuin siitä piinapenkistä onneksi, kunnes mä sitten sanoin yhtenä tammikuun iltana, että no niin nyt mä en enää pistä vastaan. Ja se oli tosi semmoinen niin kuin epädramaattinen siis sillä tavalla, mutta mulle se oli elämän alku. No miten siitä on jo vuosia aikaa, niin onko se ilo kadonnut sitten kokonaan? No se on tullut paljon suuremmaksi. Se on tullut suuremmaksi. Kaikenlaisia niin kuin semmoisia up and downskin siinä sitten välillä tullut. Mutta siinä alussa mä niin kuin oikeastaan vaan tiesin sen, että nyt tämä täytyy tehdä tämä ratkaisu. Ja sitten mulle tuli rauha siinä. Ja totta kai niin kuin semmoinen ilo ja semmoinen. Mutta sitten mulla myöskin tuli semmoinen ehkä vuoden parin päästä semmoinen hyvin tavallinen reaktio, että mä ajattelin, että hyi, nythän mä uskon, nyt mun pitää olla tosi hyvä. Pitää ruveta tekemään sitä ja tätä ja olla täydellinen. Sitten mä niin kuin jotenkin täysin unohdin armoa sitten, niin kuin, että kukahan se on, joka on niin kuin mut pelastanutkaan niin kuin in the first place. Joku vuosi siinä sitten meni ja mun kanssa oli niin raskas olla siis oikeasti. Siis mä oon kyllä hävettää vielä, kun mä ajattelen niin kuin jotain ystäviä, jotka näki mut silloin, niin kuin, että etteikö se niin tiukka pipo. Ja niin kuin mitä kaikkien piti ajatella siitä, ja niin kuin minä tiesin kyllä, että etteikö se oikein semmoinen kuin nuoren voimassa voi olla. Ja mä olin siinä mennyt naimisiinkin jo Åströmin kanssa, mutta sitten Jumala pysäytti mut. Meille tuli kaksi vauvaa samaan aikaan, eli kaksoset, ja sitten kun sulla on kaksi vauvaa, jotka ei nuku ja vähän on kipeänä, niin sitten meni Nollille niin. Ja se oli niin kuin Jumalan kohta sitten, niin kuin, että Niina, hei, nyt puhutaanko nyt armosta? Ja sitten uudet, niin kuin siitä, se oli tavallaan niin kuin semmoinen niin kuin second start, mutta kyllä totta kai mä hänen olin, mutta mä olin vaan niin, kuin niin omassa voimassani. Tiedätkö, musta tuntuu, että jokainen kristitty käy niin kuin tommoisen tietyn lainalaisuuden vaiheen, että sitä niin kuin yrittää ansaita sitä Jumalan armoa ja osoittaa Jumalalle, että mä oon kyllä tarpeeksi hyvä, että sä voit mua rakastaa. Joo, presiis. Ja se on niin kuin niin meidän äidin maidossa tullut, tai jossain, tiedätkö, että niin kuin, niin se on se maailman tapa, tiedätkö, että jos mä teen noin, niin sä teet noin, jos mä oon näin hyvä, niin sit sä oot, ja sit jos ei, niin sit sä jätät mut. Tai niin kuin sille, että niin kuin niinhän maailma toimii. Niin sitä, ennen kuin se, niin kuin, ennen kuin se niin kuin irtautuu meistä, ja se irtautuu tosi hitaasti.
Että niin kuin vieläkin, mutta 40 vuotta hänen kanssa nyt kulkenut, niin vieläkin mä huomaan, että mä niin kuin lipsun siihen, niin kuin, että no niin, pitäisikö pitää, ja rakastatko sä nyt mua, kun mä oon tämmöinen. Mutta niin kuin sitten hän aina niin kuin uudestaan, ja sitten siihen tulee Raamatun sana, mikä on hirveän tärkeä, että sitä pitää niin kuin syödä, teikö sitä leipää, että rupeaa tietämään, niin kuin, että mitä hän oikeasti ajattelee, minkälainen on Jeesus. Niin sitten niinku vähitellen rupeaa lyhyen kirjoittamaan. Ja sitten siinä on myöskin se puoli, että me yritetään niinku maksaa sitä. Joo. Että koska säkin rakastat mua, niin mun täytyy niinku tehdä oikein. Ja se on aivan väärä. Kuule, emme vieläkään päästy sun vankilakierteeseen, mutta... Tästä tulee nyt jo kuule lööpit. Joo, no niin, ennen kuin me päästetään sun vankilakierrettä tässä esille, niin kuunnellaan toi Tielläkin vaeltaa. Muuten tämäkin on, tämähän on tämmöinen adventtilaulu, mitä mä oon hirveän niin kuin mietin aina näitä sanoja, niin tämähän on pääsiäistä edeltävä tapahtuma, kun ihmiset lauloi hoosiannaa ja toivat niitä lehviä siihen. Ja se, niin, että tavallaan sitten kirkkovuodessa on laittu silleen, että, niin että adventti ja pääsiäinen tavallaan, nehän on niin kuin itse asiassa näyttää pitäisi olla ihan vierekkäin. Niin kuin, että se on vähän, se on jännä. Se on semmoinen niin joka koko vuoden laulu. Niin on, mutta tämä on kaunis laulu. Kuule, sä oot siitä erikoinen kristillisen musiikin tekijä, että sulla riittää ilmeisesti töitä niin, että sä pystyt elättämään itse. Niin. Tolla, joo. Se vaatii semmoista monimuotoisuutta ja monta kieltä ja maata ja niin kuin monia eri tapoja tehdä asioita, mutta joo. Ja sun äidinkieli on ruotsi? Joo, tai siis mun kotikieli. Mä en oikein tiedä, mikä mun äidinkieli on, mutta se on mun kotikieli. Joo. Aivan. Joo. Ja myöskin nyt tässä, kun oot mennyt naimisiin, niin teidän kotikieli on ruotsi. Se on ruotsi, joo. Aivan. Joo. No niin, mites toi vankilamaailma on sulle avautunut? Joo, todella epätodennäköinen asiahan se on. Ja kun sitten siis Euroviisu vuonna, niin samana vuonna kun oltiin oltu Euroviisussa, me oltiin keikalla Suomessa jossakin, ja siellä oli Ilkka Puhakka ja Klinu Loikkanen, Reijo Loikkanen, samalla keikalla, ja he, mä sanon nyt vaan, että he tekee, tai teki silloin Venäjällä vankilatyötä ja vankilomityötä. Ja Reijo Loikkanen sitten tuttuun tapaansa silleen, äkäisesti puhuen, niin kysyi, mutta lähtisikö sä vielä tuonne Venäjän vankiloihin niin kuin laulaan, kun me mennään sinne, ja mä olin aika silleen, niin kuin, että no, enpä teidä. Että ei niinku, että mä olin siis paljon matkustanut, mutta mä en ollut matkustanut idässä sillä tavalla, enkä niinku sellaisissa maissa, ja eikä mulla ollut mitään semmoista. Mä niinku, siis mä olin silloin jo, mä halusin niinku kertoa Jeesuksesta ja tein sitä, mutta en mä niinku ymmärtänyt, että mulla olisi jotain tekoa ja niinku jotain, niinku mitä se sanotaan suomeksi, jakoa. Ehkä jakoa. Semmoisissa paikoissa, kun mulla ei ole mitään vankilataustaa itsellä, mulla ei ole mitään huumetaustaa, mä oon tosi niinku semmoisesta niinku ns. Hyvästä kodista ja en niinku, niin. Et, ja niin kuin kaikin puolin, ei, en mä tuommoista, ei. Mutta sitten ne pyysi mua rukoilemaan sen asian puolesta, ja kyllä sitten kun mä sen tein, niin, ja pitäähän mun kysyä Herralta sitä, koska mä häntä seuraan, niin hän näytti hyvin selvästi kyllä sitten mulle, että pitää mennä. Ja siitä on nyt, alkaa olemaan niin, kohta 20 vuotta, ja ensimmäinen paikka oli Murmansk. Murmanskin mentiin sinne alueelle viikoksi, ja mentiin moniin vankiloihin, ja se oli heti ensimmäisestä kerrasta oikeastaan varmaan eka paikka. Niin sitten se olikin silleen, että no mitä he tässä, mitä ne puhuu? Niin kuin, että eihän tässä ole niin kuin vähän koska tullut kotiin. Ja se on Jumalan ihme ja toisaalta myöskin Jumalan johdatus. Mutta sitä mä en olisi tiennyt, jos mä en olisi mennyt. Mä luulin vaan, että ei mulla ole, tai en mä tiedä, mitä siinä tapahtuu, mutta Herra teki sen niin. Ja sitten kommunikaatio toimi ja ne kuunteli ja ja se oli molemmin puolin sille niin kuin hyvä juttu. Ja sitten mä tein niiden siinä tiimissä jotenkin vuosia töitä ja opin niin kuin sitä juttua. Ja sitten kerran mä oltiin jossain Arkangelialueella ja Puhakka sanoi sitten yhden keikan jälkeen, että nyt sä voisit varmaan niin asti ihan oman tiimin kanssa ruveta tekemään. Ja siitä on nyt jo vuosikausia ja me ollaan sitten ympäri maailmaa oltu. Sitten niin kuin mulla on oma porukka sitten, mulla on joku ihminen sitten, semmoinen Jan Volkov tuolla Pietarissa, joka järjestää vähän sinne tänne näitä. Se on semmoinen niin
meidän miehemme Pariisissa, niin kuin sanotaan. Ja nyt meillä on semmoinen ehkä 400 vankila- ja huumeparantolla eri puolilla maailmaa, missä mä oon käynyt ja tehnyt. Millä kielellä sä laulat siellä? No se on aina miten, niin kuin, se englanti on niin kuin periaatteessa mun työkieli ja, se on, niin kuin, ja se on, siitäkin on ollut hyötyä, kun se on siis mun koulutus alkoi. Mä englannin opettajakoulutukselta, niin mä en ole paljon niitä tehnyt, mutta kuitenkin. Niin se on niin kuin se työkieli. Ja sitten mä jotakin, siis mä pystyn laulamaan venäjäksi, mä pystyn vähän, ja ymmärrän vähän ja noin, mutta en sillä ei pysty niin kuin pitämään puhetta venäjäksi. Että meillä on aina tulkki, aina sitten hyvät tulkit, mutta englanti on mun työkieli, ja sitten jotakin vähän suomeksi, sitten meillä on ehkä jotain sisältökäännöksiä screenillä ja tolleen, mutta että mä opin kyllä aika nopeasti sen myöskin, että kun mulla aina niin kuin sanat on ollut hirveän tärkeitä, just niin kun mä oon kieltopettaja niin koulutuksessa, se on niin kuin se kirjallisuus ja runous ollut tärkeitä, niin se, että sanat on tärkeitä, mutta sitten myöskin niin kuin pyhähenki pystyy toimimaan ihan jollain vielä sellaisilla tasoilla, niin kuin mitä mä en niin kuin tiedä, mitä mä vaan saan ihmetellä. Mä oon oppinut sitä. Sanat on tärkeitä vieläkin, mutta hän näkee sen, että hei, nyt tässä ei ole, niin kuin, nyt ei ole yhteistä kieltä tai jotain. Sitten välillä se on niin kuin sitä, että syödään yhdessä. Se kommunikoi tai tiedäksä tehdä jotain tai niinku, mutta ei se jää hedelmättömäksi, jos niinku, jos sä oot siinä tilanteessa ja sä niinku annat itsesi niinku peliin ja pyhähenki on sinussa niinku uskovassa on, niin ei se vaan niinku jää sitten hedelmättömäksi. Siellä tulee ihmisiä uskoa ja siellä tapahtuu paljon hyviä juttuja. Minkälainen sun ensimmäinen vankilakokemus oli, muistatko? Mä muistan jotenkin sen ensimmäisen viikon, mä en niin osaa oikein, niin kuin, mutta se ensimmäinen mä muistan vaan, että se ehkä oli jotain tällaista, että mä katsoin, että, mä, niin kuin, että kyllä että on niin kuin ankee paikka, joo, sen voi kyllä sanoa, että anke oli, mutta siinä oli jotain semmoista kuitenkin sellaista, niin kuin, mä oltiin kuitenkin aika lähellä Suomea, tiedäksä, ja Murmansk kuin kaukana, ja monia semmoisia asioita sille, että mä muistin niin kuin lapsuudesta jotenkin, että silloin oli siellä ehkä semmoisia juttuja, jotain, ja sitten Herra teki, niin kuin, se on just se ihme mullekin, että hän teki jotain mun silmille siis varmaan, koska mä niin kuin näin jotenkin vaan sitten, kyllä mä niin kuin rekisteröin sen ankeuden, mutta mä näin ne ihmiset ja heidän silmät. Ja mä näin, niin kuin, että me ollaan tässä, niin kuin, että hei, että onko sinne nyt sitten Sergei, että jotakin tapahtui siinä ja eikä mä niinku vieläkään oikein muuta. Kyllä mä naurataankin joskus, kun myös Kimmo Suomella, kun mikä on mukana mulla yleensä kitaristi, niin se kertoi jostain meidän reissusta, niin mä kysyin, onko mä samalla reissulla oltu. Mä muistan niinku just ihmisten ilmeitä ja semmoisia. Ne on niinku mulle tärkeitä. Ihmiset on tärkeitä. Joo. Oot sä käynyt myöskin nuorisovankiloissa tai tämmöistä lapsia? Joo. Minkälaisia kokemuksia ne on ollut sulle? No. Jotain ensimmäisen mä muistan oli, että semmoisia, että mä ajattelin, kun mä olin silloin, niin kuin olin äiti tietysti, ja ehkä sen ikäisiä, meidän lapset oli sen ikäisiä suurin piirtein. Ja muistan, että mä olin jossain niin kuin nuorten naisten ja tyttöjen vankilassa, niin mä ajattelin, että nuohan vois olla mun tyttöjä. Nuo. Niin kuin ihan saman, niin kuin semmoisia saman, niin kuin ikäisiä ja sitten niin kuin näköisiä. Tai se semmoinen niin kuin basic semmoinen juttu, minkä näköinen on sen ikäinen tyttö. Ja sitten jotain nuorempiakin ollaan joskus kauan sitten ihan siis niinku tyyliin lastenvankila. Se vähän riippuu, millä nimellä niitä vankiloita kutsutaan, kun niitä vankiloiksi tai lastenkodeiksi. Tai riippuu vähän kulttuurista ja asioista ja semmoisista. Mutta mä oon nähnyt monenlaisia. Sitten me ollaan oltu slummeissa, siis ihan sitten muuallakin. Et niinku, ne ongelmat on, niinku, on se sitten se paikka niinku millä nimellä tahansa, niin ne on hyvin samanlaisia silleen, niinku se perusongelma. Ja siihen liittyy hyvin usein, niinku, että ei vaan, mutta siis niin kuin, siinä on köyhyys ja siinä on väkivalta ja siinä on prostituutio, siinä on huumeet ja sitten totta kai niin kuin rikollisuus tulee siihen. Niin kuin jotenkin se tulee siihen joka tapauksessa. Se tulee tai se on tullut. Ja sitten sen takana, kaiken sen takana ja sitten myöskin kaiken sen takana, kun sulla on joku Armanin puku tiedäksä, joka on niin kuin ihan toisellaan jossain Pariisin galleriassa tai jossain, niin kaiken sen takana on se ihminen ja se ihmisen niin kuin, se sydän, joka on ihan samanlainen joka paikassa. Jokainen ihminen, niin kun meitä on luotu Jumalan kuvaksi ja meitä on luotu hänen yhteyteen, ja jos me ei siinä olla, niin sitten joku vaan mättää koko ajan. Se ei, vaan, niin kun, se ei toimi, vaikka sulla olisi mitä. Niin sen mä niin kun, olen nähnyt niin joka paikassa, koska mä välillä me ollaan tosi hienoissa niin kun, ympäristöissä, tiedäksä, niin kun, että on niin, kun, niin hienoa. Mutta sitten mä niin kun, kun mä oon nähnyt niitä erilaisia paikkoja, niin mä näen, että se ihmissydän on samanlainen. Se on rikki,
ja se on hukassa, jos ei se ole kotonansa, eli Jumala on meidän koti. Ja se, vaan, se on niin kuin kalalle niin kuin vesi, että sä voit, siis iso vesi on kalan koti. Mä oon kato Öijässä syntynyt tuolla Kukkulan ulkopuolella saaristossa ja mä tiedän, että kala tarvii joko niin kuin meren tai joen tai järven. Ja sä voit laittaa kalan veteen ämpäriin, mutta ei se siinä kauan pyöri, sitten se tukehtuu. Ja mä ajattelen, että me ilman Jumala, me ollaanko se kala ämpärissä. Niin joku sanoo, että niin, että kyllä elänhän mä hyvän aikaa. Niin, mutta se ei ole sitä elämää ollenkaan, mitä meillä on tarkoitettu. Niin sen mä niin kuin näen ihan joka paikassa sen rikkinäisyyden. Sittenhän sitä on vain niin kuin karseita ja surullisia seurauksia, niin kun me niin kuin vaan sit ruvetaan menemään sitä omaa tietämme, eikä meidän hänen tietä. Niin se on niin, kuin niin mahtavaa sit se, että sä saat jollain pienelläkin tavalla niin kuin tulla siihen tilanteeseen, mikä se onkaan. Sano niin kuin, että hei, että elämä... Elämä oikeasti on olemassa, että älä ihmettele, että sulla on se kaipaus sisälläsi, koska siihen kaipaukseen on vastaus, mutta se ei ole se, mitä sä niin kuin luulit, että se ei ole se ihana mies tai se ihana nainen tai se ekstreme kokemus tai se raha tai se seksi tai se niin kuin jotain, mitä se nyt sitten vaan olisikaan, joku asema tai jotain. Se on Jeesus. Se isän kotiin tie on Jeesus. Tämä on niin kuin, tätä me aina, niin kuin missä tahansa, niin tämä on aina vaan se, mitä mä tuen esille. Niin jos ajatellaan ihan näitä vankiloita, missä sä oot ollut ja huumekotia, niin koet sä sitten niin kuin vastakaikua sille, ja onko ne sydämet avoimia, kun ajattelet, että ne on me saatetaan ajatella, että vankiloissa on paatuneet rikolliset, eikä nähdä sitä yksilöä ja ikävissä olevaa ihmistä, yksinäistä ihmistä. Niin saatko sä vastakaikua, onko sulla niin kuin konkreettisia kertomuksia tästä maailmasta? Joo, mulla on niitä aivan hirveästi. Mä sanoisin ensinnäkin ton, että tämä kuulostaa nyt ehkä kovaltakin, mutta mä melkein sanoisin, että kyllä me täällä lännessä, tai niinku täällä, missä meillä on niinku ns. Hyvin, me ollaan kyllä paatuneempia oikeasti. Koska me ollaan, niinku, me ajatellaan, että me, niinku, siis totta kai sielläkin on, en mä sitä tarkoita, mutta niinku sille, jos pitää niputtaa vaan, niin mä sanoisin, että meillä on kyllä huonommia asiat täällä. Siis tosta näkökulmasta, ehdottomasti. Ja mä näen sen niinku siinä mun työtilanteessa myöskin. Koska niin kauan kuin ihmisellä on jotakin, niin kuin millä mä itse pystyn mälläämään, niin se niin kauan me yritetään. Mutta tuolla vankilassa on niin kuin useasti, ei kaikki tietenkään, mutta useasti ihminen on riisuttu niin paljosta semmoisesta, kun sinä olet ajatellut vielä, että puhutaan semmoisista vankiloista, jossa niin kuin olot on vielä vankilaksikin niin kuin aika, silleen monesti aika ankeet, niin sinusta on riisuttu niin paljon sitä sun omaa ja semmoista niin kuin sun omaa voimaa ja sitä. Niin se tekee ihmiselle yleensä sen, että hän on valmiimpi kuuntelemaan. Että hän rupeaa oikeasti niin kuin miettimään, että hei, olisiko tässä jotakin, niin kuin, olisiko joku apu jossakin. Hei, please, auttakaa. Niin mä näen sen koko ajan, niin kuin, että ihmiset on todella vastaanottavaisia. Totta kai siellä on niitä myös, jotka niin kuin ajattelee, että ei, kyllä mä pärjään, kyllä mä pärjään. Mutta sellaista, niin kuin, ei semmoista ollenkaan, että... mulle ei ole tullut semmoista, mun kasvoi eteen sellaista... semmoista, mitä mä ehkä luulin, että tulisi. Et joka kerta, kun me tullaan johonkin tilanteeseen, niin siellä voi olla semmoisia niin tosi kovankin näköisiä esimerkiksi kundia, kun useastihan on miesvankiloita. Ja semmoisia ladonovia, tiedätkö sä oikein, niin istuu siinä ja katsoo sua. Mutta sitten kun istut siinä ja katsot takaisin ja niin kuin, silleen, niin kuin otat kontaktia ja sitten pyöhenkin vaikuttaa siinä, niin sä huomaat, että se, niin kuin, se vaihtuu jotenkin se ilme ja se tilanne ja kaikki. Ja sit se rupeaa toimimaan se kommunikaatio. Tai sitten siellä on joku, joka on ihan toisen oloinen, semmoinen peloissaan ja tiedäksä, ihan alistettu, niin kuin siellä helposti on ja tollaista. Ja sitten taas heidän niin kuin olemus rupeaa muuttumaan, rupeaa katsoa silmiä, uskaltaa katsoa. Ja siis joo, me nähdään, että ihmiset tulee uskoon siinä tilanteessa sitten myöhemminkin, koska se on sitten pitkä prosessi heillä. Mä kerron, että mä oltiin pari kuukautta sitten Ukrainassa. Mä oon tosi paljon oltu Ukrainassa ja se oli semmoinen eka tuomiotaan istuvien vankila. Mikä ei välttämättä ole silleen helppo just tästä syystä, että eikä kun eka tuomiota istuu, niin ajattelee, että kyllä mä en mä jää tähän kierteeseen, kyllä mä pärjään tästä näin. Ne oli aika nuoria kundeja siinä ja me sitten pidettiin sitä konserttia ja sitten sen jälkeen siinä oli usein ulkona siinä, tuli kesä ja niitä tuli 14 nuorta kundia siihen eteen, kaikkien niiden kavereensa eteen siihen ja pollistuivat siihen ja halusivat antaa elämänsä Jeesukselle. Sitten meidän Vlad siitä meidän tiimistä, joka itse istunut samassa vankilassa ja tullut uskoon, niin
nyt pääsi siihen samaan paikkaan sitten julistamaan kanssa meidän kanssa, niin oli siinä rukoilijan kanssa. Ja se oli kyllä niin, kuin niin juhlaa, että kun harvoin ne pystyy tulemaan siihen eteen ja sen, niin kuin sä näet sen niin selvästi, mutta että se oli oikein sillä niin kuin, että mitä tässä niin kuin voi muuta pyytää niin kuin ihminen, mä saan nähdä ton. Ja sitten mä niin kuin näen vielä, että niistä pidetään huolta. Sitten siellä on niin kuin niitä kuntoutuskoteja, tiedätkö, että ne oikeasti lähtee kasvamaan siinä uskossa. Että se ei ole vaan se, että nyt ollaan rukoiltu tämä rukous, vaan siitä se alkaa vasta se matka. Hmm. Sitten tulee värit. Aivan ihana. Hmm. Kuunnellaanpas jouluyö, juhlayö. No niin, Niina. Noista vankiloista. No, onko ollut joulua koskaan, tai joulun lähellä? Kotona ilmeisesti aina kotiin jouluksi, mutta minkälaista joulutunnelmaa vankiloissa on? Tiedätkö siitä? Joo, no me ollaan niinku silleen, että kun me ollaan paljon ollut näissä slaavilaissa ja niin kuin Venäjän, ja niin kuin missä on niin kuin joulu on vähän myöhemmin sitten. Eli tavallaan me ollaan niin osuttukin monesti jouluksi, kun me ollaan tultu vasta tammikuussa, eli Ukrainassa ja niin kuin venäjän kielessä maissa, niin niin ollaan oltukin joulun. Ja sitten myöskin me ollaan nyt parina vuonna oltu Israelissa myös vankiloissa. Siellä niin kuin Hanukkaan liittyen ja jouluun liittyen, niin sitten ollaan oltu. Tietenkin siihen liittyy kaikki se, viedään jotain, totta kai jotain jouluviemistä sinne. Se on hyvin tärkeää ja se, että niin kuin jokainen saa jonkun ihan oman jutun ja se, että joku yleensä, niin kuin, jokainen ihminen, me ollaan niin samanlaisia, että jokainen haluaa niin kuin tietää, että onko mä tärkeä, muistaako joku mut. Se on ihan niin kuin, sulla se on ihan sama juttu tulla, mulla kans, tiedätkö, että mä haluan kans, että joku ajattelee, että mä oon special, tiedätkö, että mä oon jollekin tärkeä, niin se on ihan sama vangille. Niin sitä me ollaan nähty ja sitten niin kuin sä tuut sen lahjan kanssa, mutta sitten niin kuin se, just se joulun sanoma, että kuka on, niin kuin se, kuka on Jeesus ja minkä takia yleensä joulua vietetään. Sitten esimerkiksi niin kuin tuolla venäjänkielisessä maissa, niin tehdään se paljon semmoista jouluna semmoista, mitä mä oon ollut taas niin kuin promaamassa, niin että lapsi ja niin kuin hänen vankilassa oleva vanhempansa, että heidät niin kuin ehkä pitkänkin ajan kuluttua niin kuin pannaan yhteen siis sillä tavalla, että se niin kuin, mitä se on suomeksi, niin kuin restore, niin kuin se ennalleen asettaa se heidän, ja niin kuin ehkä edes vanhempi tiedä näin, missä se lapsi on, tiedätkö se voi olla kadulla tai jonkun, tai mummu luona tai jotain tuommoista, niin kaikki, niin kuin, siihen liittyy hirveän monia juttuja, mutta just, että he miettii totta kai paljon sitä niin kuin perheitänsä ja sitä, ja kun ne on monestikin repästy sitä aika kaukaakin, isoja maita, niin ne voi olla kaukaa sieltä, missä ne, niin kuin, missä kotiseudut on, se vankila voi olla kaukana, ja mutta tämä on se, niin kuin, on se erikoisen hienoa, kun saa jouluna mennä vankilaan joulun aikana. Hmm. Joo, kyllä se varmaan on, ja tuntee sitten, kun sieltä lähtee, miten etuoikeutettu itse on. Elämä ei ole oikeudenmukaista. Ei. Life is not fair, but God is good. Niin ne sanoo. Se on totta. Ei elämä ole oikeudenmukaista. Ja elämä itsessään, niin kuin monesti sanotaankin, että elämä, että se on jotakin niin kuin sillain, niin kuin elämä sitä ja elämä. Ei elämä niin kuin sinänsä, se on Jeesus, joka on. Ja niin kuin, hän on antanut meille elämää. Niin kuin, että hän, jos joku jotakin määritteli ja on, niin se on hän. Tiedätkö, että, niin kuin, että en mä kiitä elämää, mä kiitän Jeesusta. Tiedätkö, että me monesti niin kuin heitellään sitä sanaa elämäkin sillä tavalla. Että elämä, joo, niin kuin se on todella niin, että se ei ole oikeudenmukaista. Mutta sitten on ihan toinen juttu se, että Jeesus on armo ja totuus. Ja totuus tekee vapaaksi oikeasti. Ja sekin on sellainen asia, mitä me ollaan nähty tuolla vankilassa todellakin, että totuus. Mutta mä näen sen niin kuin missä tahansa täällä lännessäkin, mä rukoilen jonkun ihmisen kanssa vaikka, niin kun on sellaisia asioita esimerkiksi omakuvasta tai siitä, mitä ajattelee itsestään. Ja se voi olla hyvinkin menestyvä ulkokuori ja sitten kuitenkin ne itse inho ja kaikki sellaiset, mitä on siellä sisällä. Niin siinäkin se totuus tekee vapaaksi.
Ja se on oikein niin kuin se, mitä mä monesti mä pyydän sitä oikein ihmisille, että Jeesus, niin kuin, tiedätkö, ja hänen, koska hänhän se totuus on, niin kuin tulisi se ihmisen niin kuin siihen keskiöön, että ja lähtisi tekemään vapaaksi häntä. Sä oot täällä Fuengirolassa turistikirkolla ja täällä suomalaisessa seurakunnassa laulamassa, niin missä kuulijakunta eroaa, kun sä laulat meille hyvin toimeentuleville ihmisille täällä rannikolla ja sitten taas se kuulijakunta, mille sun sydän näköjään palaa siellä vankilamaailmassa, ja tokihan sä laulat paljon muussakin, että se on vain yksi osa sun elämää, mutta se on kuitenkin niin spesiaali osa, että se oli ihan kiva kuulla siitä. Mm. Mutta siis, miten kuulijakunta eroaa? Joo, no tämä on taas tämmöinen vähän hassu vastaus. Tavallaan ei millään tavalla. Niin, sori. Se on hyvä tietää. Niin, ei, mutta eikö se oikeasti, koska niinku musta se on hyvä juttu se, niin kuin siis sillä tavalla, että siis ihminen on ihminen. Ja mä en niin kuin millään tavalla halua niin kuin ottaa, siis mä en todellakaan, niin kuin, mä en halveksi sitä, mitä mä, niin kuin, tiedätkö, niin kuin mitään sitä, missä mä oon, eikä mitään. Mä tarkoitan just sitä, että mä oon niin kuin avannut mun silmät näkemään sen, että ihminen on ihminen. Ja totta kai mä oon esimerkiksi hirveän kiitollinen siitä, että tiedätkö, kun ollaan jossain semmoisessa paikassa, niin kuin täällä näin, että kaikki on niin kaunista ja ihanaa ja aurinko paistaa ja vessat toimii ja tiedätkö sä, ja pääsee suihkuun. Niin, tiedätkö sä, niin kuin semmoisia juttuja, niin kuin eihän ne ole samantekijöitä. Totta kai niin kuin arvostaa oikein hirveästi niin kuin sellaisia asioita, ja se, että tiedätkö, kaikki niin kuin ihmiset on tyylikkään näköisiä sillä tavalla, niin kuin kaikki tällaista. Ja totta kai se on niin kuin, onhan se niin kuin sillä tavalla mun maailma, tiedätkö, sieltähän mä tuun itse, se on se mun länsimainen kaikki se on selvä. Mutta sitten, että jos kaikki tämä on sen kustannuksella, että sydän on kiinni, niin silloinhan se, niin kuin, tiedätkö, jos mä niin kuin näen, että nyt me ei pystytä kommunikoimaan, niin sittenhän se on huono juttu. Niin kuin, että sitten, sen takia mä just ajattelen, että missä tahansa on se sitten niin ns. Hieno tai karsee paikka niin kuin ulkoisesti, niin se, niin kuin, ne on aina, niin kuin, kaikki ne on mun favoriittipaikkoja. Jos sillä niin kuin on ihmisiä, jotka niin kuin haluaa kuunnella. Ja se on ihan totta. Tämä ei ole mikään sellainen niin kuin nyt fraasi, vaan niin kuin ne, jotka haluaa kuunnella, niin se on aina niin kuin mun se favoriit. Koska on paljon ihmisiä, jotka on niin kuin jollain tavalla niin kuin tullut siihen kohtaan elämässään. Missä tahansa he onkin, että tämä ei voi olla kaikki. Tai niin kuin, että mä en, niin kuin, on, niin kuin nähnyt, on nähnyt paljon ja on tullut varallisuutta ja on niin kuin saanut kaikkea. Sitten niin kuin huomaa, niin kuin, että tämä ei voi olla kaikki. Miksi ei tämä riitä mulle? Ja, niin kuin mä ymmärrän, että ei se riitä. Ei se riitä mullekaan. Niin kuin eikä se ole tarkoitettukaan, että se koskaan riittäisi, koska ihminen on ihminen. Ja ihminen vasta saa niin kuin sen, se täyttyy vasta siitä, kun se pääsee Jumalan yhteyteen. Ja se on Jeesus, joka on tie siihen. Mutta niin kuin, ei se ole tarkoituskaan riittää. Ei mikään riitä ihmiselle. Mm-hmm. Paitsi hän. Aivan. Tiedätkö Niina, tästä tuli aivan erilainen ohjelma, mitä mä olin suunnitellut. Puhutaan nyt vielä vähän joulusta. Miksi ihan nopeasti, minkä takia Jeesus syntyi? Mitä se merkitsee sulle? Se merkitsee sitä, että hän rakastaa mua. Jos mä ajattelen, minkälaista hänellä oli siellä taivaan ihanuudessa, niin ei häneltä puuttunut mitään. Mutta koska hän rakasti minua. Ja siis nyt mä puhun totta kai jokaisen puolesta, mutta mä puhun itselleni nyt. Se rakasti minua niin paljon, että hän suostui, kun hän näki, että tuo Niina ei niin kuin pysty. Sillä on mahdollisuutta nyt niin kuin elämään, jos en mä suostu nyt siihen, että mä tuun tänne näin, mä tuun itse. Eli Jumala itse tulee tänne, että mä tuun nyt niin kuin pelastan ton Niinan, jos se sille kelpaa. Ja sekin vielä, tiiäksä, niin kuin, että ajattelen, niin kuin, että jos ei se kelpaa mulle se, mitä kaikki, mitä hän teki mua, niin kuin. Ja mäkin olin silleen niin kuin kauan aikaa siinä, että ei oikein niin kuin uskaltanut antaa itteni hänelle. Niin. Mutta se tarkoittaa sitä, että hän rakastaa. Sitähän se on. Ihmeellinen rakkaus. Hmm. Ja se jossakin laulussa, sekin on yksi suomalainen kaunis hengellinen joululaulu tosiaan, niin puhutaan joulun sadusta. Mutta tämä ei ole satua. Ei. Tämä on ihan totta. Joo, joulupukki on ihan eri asia ja tuntuu, että se on siitä niin kuin satua. Mutta tämä on kyllä niin kuin, sitten vielä hän sanoi, että Jeesus on, että minä olen totuus. Niin
kuinka kaukana sadusta sä voit mennä kuin enemmän kuin se. Aivan. Joo. Mm. Sä tuossa ohjelman alussa puhutkin jo siitä, että tähän joulun sanomaan kuuluu tiiviisti myöskin pääsiäinen ja sanoma rististä. Niin, eikö se ole aika niin kuin kamala tilanne, että tämmöinen viaton joulun lapsi syntyy sinne tallin seimeen ja sitten hänen loppunsa on niin surkea? Niin. Se on kamala. Ja, niin kuin, ja hän teki sen vaan sen takia, ettei se, koska se sama kohtalo on ollut meidän juttu. Hänhän meni niin kuin sinne ristille ja kävi vielä niin kuin helvetinkin, ettei mun tarvisi eikä sun tarvisi. Ihan vaan sen takia. Ja se on kamala. Ja tota niin, mutta onneksi sitten hänhän ei niin kuin jäänyt sinne, koska hän sitten voitti sen. Se niin kuin meni oikein voitti sen kuoleman. Mutta siinä ei ollut mitään muuta mahdollista kuin tehdä se noin. Ja se, niin kuin, sitä ei niin kuin voitettu millään muulla. Siis olisihan hän tehnyt se jollain muulla tavalla, se olisi ollut helpompi tapa. Mutta kun ei ollut mitään muuta tapaa, niin tota, se oli aivan hirveä. Mutta nyt sitten se, sitten hän nousi. Nyt hän niin kuin on näyttänyt, että hän on voittanut sen. Nyt mulla on kaikki valta. Nyt niin kuin, joka laittaa niin kuin toivonsa häneen, niin ei tarvitse pelätä. Ajattelin, että ei tarvitse pelätä mitään. Tuli elämä tai kuolema ja kumpaakin meille tulee. Niin tota, ei tarvitse pelätä. Jeesuksella on kaikki valta. Hän on oikeasti voittanut kuoleman. Se, niin kuin, se että sun ei tarvitse pelätä kuolemaa, niin se tarkoittaa myös, että sun tarvitse pelätä elämää. Sä uskallat elää ihan täysillä. Hmm. Sä oot paljon matkoilla ja paljon pois kotoa, niin sä kerroitkin jo, että jouluaika on semmoinen, milloin perhe on koossa. Niin onko sulla ollut vuosien aikana huono omatunto siitä, että sä oot niin vähän tai paljon maailmalla? Niin. Tai sehän on perheen yhteinen päätös varmasti ollut. On se sitä, mutta se on selvää, että eihän se silti ole semmoista, niin kuin, että joo, tämä on ihan selvä juttu. Totta kai, joo, sitä miettii sitä, niin kuin, että onko mulla oikeasti oikeus, tai niin kuin, että onko tämä, niin kuin, voinko mä tehdä tätä. Ja varsinkin silloin alussa, mä muistan, kun lapset oli pieniä, niin se oli tosiaan semmoinen niin kuin taistelu. Ja se on totta kai vaatinut esimerkiksi sen, että mulla on sellainen mies, joka mulla on, Benny Åström. Joka on aivan ihmeellinen tyyppi, siis aivan mahtava tyyppi, siis ei se olisi niin kuin ollut mahdollista. Ja sitten selkeästi Jumala näki silloin ennen kuin mentiin naimisiin, että tuommoisen miehen mä tarvitsen, koska mä en tiennyt silloin vielä, että mä mentiin tosi nuorena, tai mä olin nuori, kun mä mentiin naimisiin. Mutta sitten jossain vaiheessa tuli semmoinenkin niin kuin sitä ehkä 15 tai 20 vuotta sitten, semmoinen niin kuin kohta mulle, että mä tajusin, että tästä ei koskaan tule sillä tavalla, että selvää, ettei joutuisi miettimään sitä asiaa. Että sä koko ajan joudut kuitenkin hakemaan sitä, että okei, onko tämä nyt se oikea tapa tehdä, vai tehdäänkö nyt vähän toisin, esimerkiksi perheen kannalta tai näin. Että kyllä sä koko ajan joudut miettimään sitä, ja kyllä mä uskon, että jokainen vanhempi, joka tekee tällaista, niin miettii niitä asioita. Sitten toisaalta mä en tiedä, kun mä oon miettinyt sitä, että mä tiedän, että mut on kutsuttu tähän. Mä tiedän sen kyllä. Mutta mä tiedän myöskin, että mä oon äiti ja mä oon vaimo. Ja että mun miehelle silloin on vain yksi vaimo. Ja mun lapsilla on vain yksi äiti. Hmm. Mutta kyllä me kaikki jossakin elämän vaiheessa aina silloin tällöin joudutaan puntaroimaan. Joo. Ja miettimään. Just näin. Varjeleeko usko meidät vastoinkäymisiltä? Ei todellakaan. Ei. Hmm. Ei. Se vaan antaa siihen tolkun. Hmm. Sä tiedät, kuka on sun herra ja kenen turvin sä voit juosta ja kuka antaa sulle sen voiman mennä siitä läpi ja kuka kasvattaa sua niiden vastoinkäymisten kautta. Ja sä niin kuin, jos sä panen sen näin päin, että jos ei sulla ole toivoa, jos ihmisillä ei ole toivoa, jos esimerkiksi sä nyt vaikka tietäisit, että sulle ei ole huomenna enää mitään elämää, niin tämä päivähän on ihan toisenlainen sulle, vaikka sulla on ihan samat niin kuin speksit tällä päivällä. Mutta jos sä tiedät, että sä huomenna, esimerkiksi saat elää huomenna, niin tämä päivä on ihan taas toisenlainen. Eli ihminen, niin kuin, ihminen kestää paljon, jos hänellä on toivo. Ja ihminen ei kestä paljon mitään, jos hänellä ei ole toivoa. Ja se toivo tulee siitä, että on Jeesus, sä tiedät, kelle sä kuulut, sä tiedät, mistä sä oot lähtenyt ja mihin sä oot menossa. Ja niin kuin, mikä on se iso kuva. Ja niin kuin, että kuka seisoo viimeisenä multien päällä, niin kuin Jobin kirjassa sanotaan. Se on Jeesus. Aivan. Ja sä oot menossa tuonne Jeesuksen tykö taivaaseen. Jee. Joo. Olen. Joo. Mä toivotan sulle hyvää loppumatkaa sinne, mutta kerropas vielä, millä perusteella sä aiot sinne mennä kerran porteista sisään.
kun sinne tullaan sinne porteille, niin sitten kysytään, no niin, Niina Åström, oma sukua Lindqvist, että mitäs meillä täällä on, niin sitten katsotaan, kun siinä katsotaan kahta kirjaa, siinä on ne kirjat, katsotaan mitä on tehty, ai, mitä ei ole tehty, ai. Mutta sieltä tulee asianajaja ja puolustusasianajaja ja Jeesus sanoi, että avataanpa tuo elämänkirja. Katsotaanpa, onko Niinan nimi siellä, että onko mä kirjoittanut sen sinne. Katsotaan se. Niinan nimi on siellä, koska Jeesus on kirjoittanut sen sinne, koska hän on mut pelastanut. Ja sitten kun se elämänkirja on se, joka vaikuttaa, sitten sanotaan, että nämä on nyt pyyhitty pois nämä sun tekemiset ja tekemättä jättämiset ja sun kapinassa. Tervetuloa iloon, palvelijani. Amen. Kiitos Niina, olipa ilo tavata sinua ja ihanaa kiitos. Joulun jatkoa sinulle. Kiitos samoin sulle. Kiitos. Ja kiitos teille mukana olosta ja mä haluan toivottaa teille taas oikein joulurauhaa ja iloa. Ja myöskin haluan muistuttaa siitä, että tähän Seimen lapsen elämään kuuluu myöskin se pääsiäisen sanoma, ristin sanoma ja se on ylösnousemussanoma. Me tavataan taas sitten kuulolla ohjelmassa joskus. Heippa!